Kipasin tuosta kebab-hausesta vähän iltapalaan tynkää ostamassa. Tällainen turboburger. Siellä pari pihviä näyttäisi olevan jalapeenoja. Niitä pyysin sitten, että jos voisi laittaa tähän. Tänä ei normaalisti jallut ei kuulu tällaiseen turboburgeriin. Kyllä. Vaikuttaa ihan herkulliselle. Kunhan tässä kotia kerkiä, niin sitten vielä tuonne väliin pluirautella vähän. Onks sulla pakkaa? Ei niin hottia soossia, niin eiköhän se sitten ala ruveta keskiviikkoillan iltapalaa olemaan kohdillaan. Tässä vähän niin kuin joutuu nieleskelemään. Täytyy tässä roki lähteä vielä tarpeillaan käyttämään ja tällä viisiin. Mutta tämmöinen iltapala näin keskiviikkoiltana. Peukku ylös, jos voisit kuvitella syöväsi tällaisen turboburgerin. Ja peukku alas, jos turboburgerin näkeminen aiheuttaa oksennusta. Jees, oikein mukavaa keskiviikkoillan jatkoa.